Tervetuloa Eagle Club konepajalle, uuteen viihdekeskukseen Helsingissä Vallilan konepajalla. Meillä on täällä 6 Trackman 4 golf-simulaattoria, joiden lisäksi meiltä löytyy SimWayn ammuntasimulaattorit 2 simulaattorissa, joista toinen on upeassa VIP-huoneessa. SimWayn ammuntasimulaattorit tarjoaa loistavaa ajanvietettä kaikille lapsista aikuisiin. Erilaisia ampumavaihtoehtoja löytyy useita. White West sisältää seikkailu Villiläinen kylässä, missä ammutaan maalitauluja, rosvoja, sombreroja, mitä vaan. White Westissä voi pelata jopa 4 henkilöä kerrallaan, mikä tekee sitä hauskaa ja nopeatempoisen pelin isoillekin ryhmille. Hunt Challenge sisältää useita metsästyssimulaatioita, missä ammutaan hirviä, villisikoja tai erilaisia riistalintuja. Ampua voi yksin, kaksin tai vaikka joukkueittain. Arcade tarjoaa erilaisia urheiluampumavaihtoehtoja. Löytyy ampumahiihtoammuntaa, tarkkuusammuntaa, trappia, rapid fire ja practical shootingia. VIP-huoneesta löytyy myös SimWayn Practical Shooting Pro, missä on 50 eri rataa, mistä valita. Sokerina pohjalla VIP-huoneesta löytyy SimWayn lippulaivatuote Hunt Pro. Se sisältää kymmenittäin erilaisia ampumavaihtoehtoja, mukaan lukien karhun, hirven, villisian, lintujen metsästyksen sekä urheiluammunta ja savikiekkoammunta, ihan mitä vaan. Hunt Pro on suunniteltu ammunnan harjoitteluun, joka mahdollistaa metsästämisen harjoittelua ilman, että täytyy mennä kylmään metsään passiin. Asevalikoimana tarjolla on molemmissa SimWayn simulaattoreissa haulikot Wild Westia varten, avotähtäimiset kiväärit metsästykseen sekä uutuutena Tikka T3X replika punapistetähtäimellä, 2 Glock-käsiasetta ja niihin liitettävä Assault Rifle asekuori. Ammunta sopii ajanvietteenä kaikenlaisiin tapahtumiin, oli sitten synttäreitä, kaveripileitä, firmanpileitä tai tykypäiviä, mitä tahansa. Tervetuloa kokeilemaan maailman johtavaa ammuntasimulaattoria SimWaytä tänne Eagle Club konepajalle. Tranquility Base here. The Eagle has landed.